Oi! Tässä olisi arvostelussa tällainen Battery Energy Drinkki. Hei, laita Leif musaa. Hyvä, nyt saatiin vähän menoa ja meininkiä tähän. Battery Energy Drinkki tosiaan. Onko pintikskö tätä kutsutaan? Maistetaanpas minkälaista tämä on. Oli tosi halpa muuten, ostettiin. Tai siis Ei no, ostettiin ja ostettiin. Katsotaanpas. Hyvin raikkaan makunen tämä ainakin on. Tulee mieleen vähän silloin kun mä olin siellä Vermon raveissa vuonna 86, niin silloin kun Rosinantteja veikattiin, niin tulee vähän sellainen juttu mieleen. Maistetaanpas vielä uudestaan. Kyllä. On tää sen verran hyvä, että... Ja kokokin on... Eikä edes tavallaan maksanut paljon. Joku 5 € jotain se litra, mutta... No eihän me sitä tavallaan kyllä ostettukaan, mutta kuitenkin. Mutta siis kyllä tää ansaitte... Vielä yksi täytyy ottaa. Kyllä mä annan tälle 5 tammaa 5 tammasta. Eli teidän selkomiesten kielelläni 5 5 tähdestä. Joo, tämä selvä, satana. Lyö ravihetkiä. Joo, Vermon ravit siellä nähdään.